tervetuloa jätkepalle. Tällä kertaa jatketaan tämä Petri Onen rakentamista ja onko tämä nyt kolmas kausi tätä menossa, että kolmas talvi mitä kuvataan näitä YouTube-videoita ja tosiaan viime talvelta tuo auto jää aika hyvää ajokuntoa, mutta vähän todettiin, että se siellä keulassa oleva syylläri oli vähän tarvikesyylläri aika perseestä ja se murenee käsiin, niin täällä pani uutta syylläriä siihen. Sitten tosiaan ne tulpajohot iski kipinä läpi, niin täällä olisi uudet tulpajohot, nämä on tämmöset. En tiedä, Fingettorilla oli todella halvat, oliko tämä 6 € tämä johto ja tämä on laadukkaalosta silikonijohtoa ja tämä on laadukkaan oloinen ja kaikki niin jemyy, että mä en tiedä miten tämä nyt pystyy olemaan 6 € varsinkin kun johto on Bossin valmistaja ja Championin tämä nasti ja tämä suoraan menee tulppa ja toinen pää niihin ING tai siis AM puoliin, aiemmin saatana laittanut oman tarransa niihin IGN puolien päälle, niin nämä tosiaan pistetään ja sitten moottoriohjaus, jos tarkoitus vaihtaa, sinne tulee MS3 megaskuitti samanlainen mitä meikällekin tulee, se pitäisi sinne kasata sisälle ja täällä on tosiaan tämmöiset Sherrion Halla-anturit tuohon, koska ei kannata käyttää mitään ne VR-anturit ei oikein mekan kanssa pelaa, niin siellä on ihan Halla-anturit nokalle ja tuolle kampuren saadaan tuo sekventiaalinen ruiskutus ja sytytys pelaamaan ja niin on siellä ja sitten täällä on tämmönen hieno, kun tuo M50 Imusarja se vähän vaikuttaa, että se ei jana mitään varmaan järjettömän tasaiselta täytöstä tuonne pyttyyhän, niin täällä on tämmönen Ruotsista J-Speciltä homma alumiinin painekotelo, joka on oikein asiallisen näköinen ja oloinen, niin tämä pitäisi vaihtaa vaikka Imusarjan tilalle tuonne ja sitten tämä. Muutenhan tämä melkein bolt on, mutta täällä tuossa on tyhjäkätiventtiilien paikka, mutta ja se saa alipaneelit kytkettää, mutta näyttää, että tuolle sanoppa nytten. Jarrutehostimelle ei ole mitään letkulähtöä täällä, eli söpittäisi sinne tehdä ja sitten meillä on täällä uusi imuilman lämpötilamittari. Tämä on tämmönen avoin malli, missä on tuo sensori tuolla sisällä, niin taisi olla paljon nopeampi mitä se M50 omaa, niin ei löytynyt samalla kiertellä mitä nämä on, niin tuohon pitää kertaa ainakin tuo yksi reikä isommaksi, että saadaan imuilman lämpötila-anturi sinne ja semmoista pientä, mutta toivotaan, että tämä muuten menee paikalle, että ainakin näyttää asialliselta ja täällä oli jotakin random hälää oli ja sitten öljylauhuttimen Petri on hommannut, niin hetkinen. Jossakin se oli täällä, eikä siis vaihdeta S50-koneen suoratiilaakaan, että saadaan öljylauhutin tehtyä siihen. Asetetaan semmonen AN-letkula öljylauhutin paikalleen sinne ja semmoista rattaa ja sitten tosiaan niin kuin näkyy, Petri on kiskassa tuo taka-akseli on irti täällä, että tosiaan tässä on E30 vakio taka-akselista ja tämä E3 on se kehtomalli taka-akseli pikkusen niin jämymän oloinen mitä tämä E30 omaa, että tässä ei muuta vikkaa, mutta nämä kiinnityspisteet, mitkä pitää muuttaa E30, niin nämä meni pikkusen väärään kohtaan, no takarenkaat ei ole keskellä kaaria, niin pitää näitä pikkusen siirtää tuosta näitä sahaa. Ei tässä sen kummempaa ole tälle tarkoitus. Tämä on ollut oikein hyvä ratkaisu, mutta tosiaan monet on kysynyt, että miten tuo on pistetty paikalleen, niin tästä normaalisti tämä E3 akseli, niin se jossain about tässä kohdalla se pusla, eli tulee tuossa E30 korista pihalle, niin se on vietty vaan poikki ja sitten tuommoista E30 vakio taka-akselista on hitsattu nämä puslan paikat tähän sopiviin kohtiin. Okei, silloin tuossa oli melkoiset ruostevauriot korjaukset tuossa E30, että se oli katolla ja kaikkia muuta ja puolet pelleistä puuttu, niin ei tullut vissiin oikein katsottua sitä kohtaa tarkkaan, että se meni pikkusen väärään kohtaan väänään, mutta korjataan sen nyt ja sitten tosiaan sehän ei mahu tämä hässäkkä sinne E30 korriin, mutta se, että meidän piti muutenkin se koko kontin lattia poistaa, eli se koko kontin lattia on vetty rälläkällä pois ja se on pistetty tasainen pelti sinne kontin lattiaan ja tähän on sitten palakki tähän kohtaan, että saadaan tämä takakiinnitys oikeaan kohtaan. Että E30 taitaa se palkki olla tässä kohdassa näin, eli just siinä mihin perä tulee, niin sitä ei voi käyttää, että se on palkki on siirretty vähän taaksepäin ja tehty kokonaan uusiksi. Että
jos joku suunnittelee tämmöisen laittamista E30, niin se ei ole mikään pikkuhomma, se vaatii aika paljon työtä. Ja vakiotankkikaan ei myöskään mahu tämän kanssa paikalleen. Mutta se jos tuolla jo autosta puuttuu jo lattia muutenkin kokonaan, niin siinä vaiheessa pikkuhomma tänne asentaa, mutta jos on muuten, ei tarvitse tehdä ruostehommia tai muuta, niin ei varmaan kannata, ellei pakko. Mutta eiköhän löpinät riitä, ruvetaan purkamaan imussarjaa ja muuta pois, että saadaan uutta osaa paikalleen. Ja sori ajoittaa vähän huonoa äänenlaatua, koska mulla oli välillä kamerassa ihan väärät asetukset paikallaan ja voi olla vähän tosiaan huonon kuulosta, mutta koittakaa kestää. Näitä oikein pystyy ottamaan uusiksikkaan näitä videoita, jos on joku epäonnistunut. Sormeen vai? Aro, onko se kuuma? No mitä ne meträ? No ei mulle tullut mieleen. Haukkaatko kyprää puolet pois? Niin se alumiini on vähän semmoinen, että se lämpö leviää hyvä, että se on valmis. Kyllä just siinä. Oh. Se on niinku justiinsa siinä. Ei mitenkään. Katsotaan tähän jäänyt tilaan. Hyvin mahtuu ne puoletkin. Hyvä, että tommosen samanlaisen syyllärin ostin varaan. Niin. Sillä ne on laittanut niitä alumiinisyylereitä, missä on tuo paisari eri paikka. Ostaisikohan se joku syylläri? Ei niin paljon kehtää muokata, että sen käy. Pikkukin aika näin. Tää oli vielä tästä melkein pikku. Toki semmonen tuppa se. Se kauan kyllä kiinni. Sitäkin on vähän pidennetty vielä. Joo. Ei kun mä mietin, että ei siihen kehtää ihan semmoista surmanmutkaa tehdä. Ei, mutta olisiko se tänne ostaa semmonen kiinalainen kasvapakotelo ja siitä heti mutka tuosta. Ei se auta se enempää.
imennyt tosta. Niin. Ja vähäkkinen, tällä puolella se oli. Niin. Se oli puhaltava. On se siihen. Tää kokeillaan sitä, että onko se, jos se ottaa vähän irti, niin toimii vähän paremmin. Näytäpä nyt tuolla, vertaappa tuohon vanhaan ja uutta. Tai joku. Nyt vääntää ainakin nämä riva. No niin. Ihan noista tinnaa. Niin. Kuulee jo äänestäkin. Ja tässä on vaan muuta tänne putkia, tuossa on vittu miljoona. No. Niin tämä kun se on. No. Ei ota pois. Tuo yläriva ei siinä. No, se menee sinne uuspaikalle. Hei, kato, se on hyvä, että se vanha auto varaamiksi kellastunut tuo vasari. Niin, tuo on Kyllä nyt jäähytti juuri ja juuri sen. Ja mä en tiedä miksi tuossa on eri päin kuin tuossa tuo metalliklipsi sillä pohjassa. Mikä metalliklipsi? Siinä on ihme, mä en tiedä mikä se on Niin tämä? kiinnike, niin se on tuossa toisinpäin. No kun nämä... Kummassa se on oikein? Niin no joo, se on eri lailla siinä. Eikö nämä on irti nämä rivat? Niin ja ne on paljon korkeammalle tulee siinä. No niin, ja nyt mä potin tosiaan tuon imusran tuohon hollille, niin kuin ehkä tässä jo huomaatte, niin tämä syläriletku, niin se tulee aika tasan tarkkaan tuohon kohtaan noin se sylärin kanssa, koska meillä on vähän tehty palakkiin tilaa, meillä on E3 on se normaali ja leviämpi syyläri tässä näin, niin se tämä letkulähtö on just tässä, mihin tämä kaasuläppä tulisi tällä M5, tällä näin. Niin tämä letku on just tässä, mihin kaasuläppä tulisi tämän uuden painekotelon kanssa, eli no, tulisi sekä vähän ylemmäksi. Kumminkin, niin tässä on tämä M50, se oma kaasuläppäkotelo ja tämä on aika massiivinen tämä mekaanissi tässä. Tämä on nyt hitsattu tuo letkulähtö, että tämähän voisi muuttaa erilaiseksi, mutta niin kuin huomaatte, niin tämä mekaanissi tulee just tähän, missä tämä letku, että vaikka mitä tekisi, niin tätä letkua et saa tuohon kohtaan. Jos se olisi niin normaalisti about noin sillä normaalisella suulärillä, niin tämähän saattaisi jo mahtua ehkä. En tiedä, melko nihki olisi kyllä silläkin tähän kohtaan. Niin. Mä satana mene tuohon. No, mitä tarkoitus, että pitäisi toisinpäin pistää? Ei. Ottaa tuo jousi näköjään tänne laippaan kiinni. Että mä oikein mikään bolt-on ratkaisu. Vaikka tämä pulttijako on tälle vakiokaasuläpälle sopiva, niin mä sanoisin, että mä tähän suoraan menisin. Tai joka tapauksessa, niin tätä ei ainakaan tähän ruveta kötöstelemään paikalle. Ehkä tällainen, no näin päin se menisi ehkä jotenkin, mutta sitten nämä mekanismit on ihan väärinpäin ja päin helvettiä, niin ei tuota. Otimme sitten tämmöisen M52 kaasuläpään sitten, että tämä tosiaan tulisi tähän malliin näin ja tämä letku tuohon, eli se nyt tämä letku mahtuu olemaan tässä. Tässä nyt oli aika paljon kamaa tässä M52 kaasuläppäkotelossa tässä kohdalla, mutta nyt tuosta niin kuin huomattiin, ne vaan leikattiin edelläkään pois, että tätä kaasuläpän vesikiertoa ei tähän nyt tarvita, koska kesäauto niin. Se nyt tuohon mahtuu tuolla justiinsa. Tähän pitää tämä on liian pieni, mutta joku tämmönen tosi tiukka alumiinikurvi pistää tuosta alaspäin, mutta ei tämä nyt tuosta kurvi alaspäin ja toinen kurvi tuonne syylle. Eikä tarvitse olla itse asiassa näin tiukkakään. Ei tarvitse 90, vaan tuosta joku 45 asteen kulma tuohon suuntaan noin, niin saadaan tuo menemään. Niin. Aika näbberästi. Tuolta valon alta menee tuo ahtoletku. Niin. Tällä me saadaan tehtyä. Toki tähän olisi varmaan voinut kiinalaisen kaasuläppäkotelonkin hommata tämä tilalle, mutta jotenkin ei ole aina niihin kiinalaisiin luottoissa. Ei vaan pakko, niin pistää tällä. Niin. Ja tällä nämä mekanismitkin jää tänne alle piiloon, niin ei ole rumaan näköisiä esillä. Tällä saa aika cleanin näköisen tällä M52 kaasuläpällä tehty. Tämä me tähän pistetään tilalle. Mutta seuraavaksi varmaan pitäisi tosiaan tätä moikata, että saadaan se jarrutehostimen letkun lähtö johonkin
varmaan joko porataan tai hitsataan nippa tuonne alle tuonne johonkin about noin. Ja sitten mäpä nyt vaikka kaidaan saman tien se lämpötila-anturi paikan tuohon isommaksi, niin saa sen sinne kiinni valmiiksi. Mutta. Ja sitten tosiaan Petri varmaan seuraavaksi vaihtaa tuo suoratinjalan tuohon S50 valliin, koska näihin on olemassa näihin vakiosuoratinjalkoihin semmoista billettikantta, mikä tulee siihen keskiputkeen kiinni ja muut, että se tulee niinku suodattimesta. Normaalisti kielto toimii sillä, että mä en muista tuleeko se ulkopuolelta, täällä suodattimen ulkopuolelta se öljy menee suodattimesta läpi ja sitten on se putki tuossa keskellä ja se menee sitä isosta putkesta sisään se öljy sieltä koneeseen. Tai sitten toisinpäin se tulee putkesta kiertää, en muista tarkalleen. Niin tosiaan semmosia kansia, jossa se tiivistyy siihen sisäputkeen ja se ottaa sitten tosiaan tätä suodattimen ulkopuolelta se öljynkierron, kierrättää sen lauhuttimelle ja tulee takaisin putken sisäpuolelle, niin semmosia näin on olemassa vaan. Se on minusta vähän, ne on kalliita, nimenomaan ne, jotka tiivistyy siihen putkeen, niitä on olemassa semmosia, missä on vaan tässä kannessa lähöt, mutta siitä ei ole mitään hyötyä, koska se vaan menee se öljyn suodattimen läpi se putken keskelle ja ei sitä mikään pakota tästä kannen lähöstä menemään se lauhuttimelle, niin semmoista öljysuodattin kannesta, missä ne lähöt, niin ei ole mitään hyötyä, että täysin rahaa hukkaa. Mutta ne tosiaan ne oikeat, missä se tiivistyy siihen keskiputkeen, niin ne on kalliita. Ja sitten jos haluaa tämmöisen katukäyttöön, niin varsinkin tänne viinakone, niin tässä pitäisi oikeasti saada öljyt äkkiä lämpimäksi, että se öljy sieltä viinaseasta haihtuu ja ei jää pyörimään ja kuluttamaan konetta, niin jos se koko ajan menee lauhuttimen kautta, niin sehän lämpiää tosi hitaasti öljyt siitä, mikä ei todellakaan hyvää. Niin pitäisi pistää ulkoinen termostaatti sille lauhuttimelle, joka estää se öljynkierron menemään sinne. Tai silloin kun lämmintä, niin öljy kiertää suoraan takaisin koneeseen vasta, sitten kun se on lämmintä se öljy, se menee lauhuttimelle. Niin tähän on paljon näppärämpi ratkaisu, että vaihtaa tämä se S50 koneen, tai siis nimenomaan Euro-mallin S50 koneen suoratinjalan, missä on itse tällä suoratinjalassa on lähöt öljylauhurille ja siellä on se termostaatti sille öljynkierrolle sisällä, niin vaihdetaan se tähän tilalle. Ja siihen on meillä sellainen adapteri, että saadaan letkut kiinni ja johonkin tänne sisään tulee öljylauhtin sisälle, niin tehdään semmonen tähän seuraavaksi. Mutta joo, Petrin pitää varmaan se aloittaa purkamalla nuo tuosta pois tähän malliin. Ja nyt tosiaan tässä, kun on tämä painekoteilo, niin täällä imusarin alla tätä tilaa niin oikeasti yllättävän hyvin ja mahtuu käsikin tuonne ainakin, okei kaasapakota tullut, mutta täältä mahtuu käsi tänne ihan hyvin, niin nämä puolat mahtuu johonkin. Miten nämä pistetään johonkin tyyliin about tuonne noin. Pistetään saadaan tuosta välistä ne puolajohot vejettyä tuonne koneen puolelle, niin tällainen tulee. No niin, palataanpa hallille tällainen muutama viikko myöhemmin. Ja Petri on näköjään nakannut tämä uuden syylärin tänne paikalle. Ja tässä ei nyt mitään ihmeellistä ole, mutta kun surasta paikallaan ja sillä selvä. Että on siinä oikeastaan menettänyt rimittä. Että täällä on uusi kiinnike täällä alla, mutta Petri on näköjään sen hienon kuorikin näköjään tehnyt tähän, että pysyy ilma oikeassa välissä ja näyttää nätiltä. Ja kaikkia muutakin näköjään sipistelyjä tänne tehnyt, että näytää sitä näpimään. Mutta siellä on tosiaan uusi syläri nyt paikallaan ja sitten tuolla näkyy itse asiassa siellä on uusi ohjeistus sen pumppukin, kun se toissa kesänä kun se vittuili ja viime kesäksi niin vaihdettiin uusi pumppu, koska se välillä saattoi jättää tehostamatta tuo tehostin, mikä oli vanha, niin pakko oli pistää uusi tehostin sinne. Niin. Siellä on nyt uusi tehostimen pumppu on siellä paikallaan ja se on Petri täällä vähän väsänyt alakuun meille sinne. Tässä on tosiaan tämä S50, tai onko tämä nyt S54 jenkkikatseella, koska se on ensimmäinen moottori, niin se on ollut tämmönen öljylauhtimella oleva systeemi. Eli se on pistänyt tänne hihnakiristen paikalle ja täällä tosiaan on tämä öljylauhtimelle lähöt, mitä löytyy ja ympäri. Siinä näkyy tosiaan tänne termostaatti, että normaalisti kun öljy on kylmää, niin tämä termostaatti päästään tältä ravoista kulkemaan tänne kiertävän suodattimen kautta öljy ihan normaalisti. Ja sitten kun tämä öljy kuumenee tarpeeksi, tämä termostaatti menee umpeen ja tuolta niin kuin näette, niin öljystä kiertää suoraan tuonne öljylauhuttimelle ja sitten tätä termostaatin takkaa tuonne suodattimelle. Sitä kautta se säätelee öljyn lämpöä ja pitää se optimissa. Niin se on tämä hienous tässä S50 ja taas 54 öljysuodatin jalassa. Ja Petri on näköjään tänne pistänyt tämä
haaran meille, missä on tuo alkuperäinen öljynpaineanturi, vai sammuu se öljynpainevalo, ja sitten tässä on tämmönen öljynpainemittarianturi, niin tässä on tämmönen haarotus. Ja tää on periaatteessa nyt muuten valmiit pistettäisiin paikalleen vaan. Niin mä en itse asiassa tiedä mikä lähtö tämä näissä on, mutta tämä on M10 koko ja sitten se Vanoksen öljylähtö on M12 koko, mikä menee tuonne meidän tällä hetkellä tuonne turboöljynpaine. Niin me pitää tämä kierrettekasta tästä isommaksi M12 ennen kuin me voidaan pistää tämän paikalle, niin tehdäänpä se ja pultaa tämä kiinni sitten sen jälkeen. Joo, ei pitäisi ihan omia höpistä. M12 hienoa nämä kummatkin oli, eikä M10 tämä näin, eli se piti M14 kairata tämä näin. Ja mutta ei nyt se anturihässäkään tästä pois eestä, että saadaan laitettua ja täällä on vähän tuppua ees, että ihan eka kolloon me niin lastat. Ja otetaan tässä ensimmäiseksi ja porataan tuo. Vittu menneekö tämä? Mitä se just on? 13 porataan tuo. Ei vaan niin saatana kiertää porata. Mitä vittua? Miten on noin kierro porantele? En tiedä. Se on kierro. Ai joku tässä nyt mättää. No nyt! Nyt on suora porantele, niin kairataan tuo 13 milliseksi tuo reikä tuosta ensimmäiseksi. Oho. Pitäisikö pistää ihan leikkuun näistä? Ei nyt ihan loppuun asti ole, mutta eiköhän se kelepaa nyt ja tempastaa. Tää on sen verran iso kierre, että käytetään tätä ihan oikeata työkalua, ettei mene vituuksi. Näin. No niin, siinä on kierre ja kokeilepa tätä banjopulttia. Se menee sinne. Joo. Helvetin hyvä. Menee pohjaan asti. Eli se on hyvä nyt. Ja näköjään. Näyttäisi, että 13 millin oli pikkusen liian iso, mutta mulla nyt ei ollut, että olisiko ollut 12,5 tai joku oikeampi reikä tolle M14 kierteelle, mutta eiköhän se siinä pysy, ei aina ihan ähkömomenttiin. Niin kierre on siinä ja putsataan ja pultataan tämä hässäkkä paikalleen. No niin, ja ei näe mitään ylimääräisiä lastuja missään, niin ihan helvetin hyvä. Ja koetetaan tätä anturihässäkkä paikalle ja pistin tuonne uuden kupariprikan, kun näytöstä oli vaan se edellinen, saatan 100 kertaa kiristelty ees takaisin, niin tämä ei valskaisi läpi tuolta noin. No ja kirystetään sitä ja oi, se varmasti on siinä ja sitten mennään pulttaamaan tämän auton paikalle. No ja ehdottomasti kannattaa tämä tiiviste täältä vaihtaa uuteen. Tämä on uusi, kokonaan uusi jalka, niin totta kai että se on uusi tiiviste mukana, mutta jos laittaa käytön jalka, niin ehdottomasti uusi tiiviste tänne, että se ei ja tosiaan, vaikka tämä on S50 S54 koneen jalka, niin menee vaan tänne kun pistää. No se on ok. Siihen niin ja oikean mittaiset pultit sinne, eli näitäkin on 3 mittaa, eli niitä on 3 vähän lyhkäsempää, 2 pikkusen pitempää ja 1 pisin, eli pisin menee tuohon. Sitten nämä 2 seuraavaa menee tuohon ja sitten nämä 3 lyhkäsintä menee tänne alas ja tuonne kulumaan noin. Ja siitä nyt pyöräyttää kiinni. Ja mikä muuta vielä? Hetkinen. Pitäisikään olla vielä yhtä mittaa, en tiedä. Siinä taisi olla 4 mittaa. No, ihan sama. Ne on nyt oikein ainakin. Pyöräytetäänpä sinne kiinni.
Se on ihan hyvä nyt. Ja sitten pistän tämä öljynpaineletku turbolle ja tää oli tämä panjo, mihin tulee kummallekin puolelle prikaat. Ja nyt kun tätä reikää isonetti, niin tässä on tämmönen ihan pikkunen reuna, mikä nyt ei näy tässä, mutta näitäkin O-renkaita, ei O-renkaita, kun näitä prikkojen kahta, tässä on tämä leviä prikka ja ohut prikka. Niin tämä leviä prikka, niin se jää kantamaan tähän reunaan nyt, kun se on niin lähellä tuo. Niin pitää katsoa sitä ohuempaa prikkaa tässä sisäpuolella, että se ei tosiaan jää kantamaan sen reunalle, mutta tällä ohuemmalla prikalla se nyt pitäisi pitää tuosta noita. Nämä on aina tämmöisiä pieniä asioita, mitä pitää huomioon, jos me halutaan, että öljyt pysyy näissä vehkeissä sisällä. Tarkkaan aina katso, kun näitä kassailee, varsinkin kun yhdistelee erilaisia osia, miten tarkoitetaan. No niin, ja sitten seuraavaksi pistetään nämä öljylauhoittimen linjat, eli normaalistihan tähän tuli semmonen letkuhässäkkä orkistota syyläriltä, tai semmonen öljylauhoitti tulee tänne syylärin pohjaan ja se vaan tulee tuohon. Mutta Petri oli tämmösen kiinalaisen öljylauhoitinsarjan, missä tulee tänne A-liitit adapterit mukana, niin oli hommannut, niin pistetäänpä se tähän näin. Ja näistä tuli sellaiset O-renkaat, mitkä näyttää olevan, ne on, onnistuukohan tämä näille? Näyttää sitä olevan liian pienet nämä O-renkaat tähän näin. Että joo, voi olla, että tämä ei onnistu näin. Oli vähän huono kokoiset nämä O-renkaat, vaan ne varmaan tuohon sen verran tiivistyy, että pelaa, mutta voi olla, että nämäkin joutuu vaihtamaan, ainakin itellä mitä oli näitä halpoja O-renkaita, niin rupesi pikkuhiljaa kuumuessa korpumaan vuotamaan. Että mulla piti olla näitä orkis O-renkaita tähän näin. Isompikin satsi tuolla jossain, vaan en löytänyt niitä, että minne liian hukkunut, että vaihdetaan sitten tänne paikalleen, kun ne löytyy. Ei oo mikään hirveän iso vaiva. Eli tuosta tämä adapteri tuonne paikalleen noin. Tää vaikka tuolla nysmätä, että nuo O-renkaat sattuis kohdalle. Ja pistetään pultilla tuosta keskeltä kiinni. No ja pistänpä sitten tuon öljylauhoitin paikalleen seuraavaksi, niin vetää sitten viimeisen nuo linjat ja pitää nuo laturit sun muuta survua paikalleen ennen kuin laittaa noita muita systeemejä, että tai noita letkuja tuohon. Pistän se lauhoitin nyt seuraavaksi paikalleen. No niin, Petripä se on tehnyt jo meille valmiiksi semmonen telineen tänne, eli se tuohon noin tulee kiinni, niin pistäpä nuo letkut tuohon eka jo hollille, että noista helpompi. No niin, sitten me pitäisi lyhentää nämä mukana tulleet A-linjat, mitä tää tuli, että tässä on varmaan joku tuon verran ylimääräistä, mitä ehkä halutaan tuonne moottorihuoneeseen luikertelemaan, niin pitää lyhentää. Sitten mä liitin tuosta noita. Normaalisti nämä ei olisi valmiiksi kasattu, mutta tässä setissä nyt oli valmiiksi kasattu nämä kaikki, että missä paikalleen vaan. Me ei tehdä mitään posokusukusu-stylia, missä nämä johot roikkuu tuolta puskurista pihalle, tai siis letkut, niin lyhennettä tehdään nätin mittaiset. Ja minä en ole oikeasti mikään ekspertti näiden A-linjojen kanssa, että jos joku haluaa tarkat ohjeet näiden tekemiseen, niin katselee jotakin netistä muita YouTube-kanavia, niin se tehdään paljon ja on ohjeita, mutta siinä on nyt teippiä ympärillä tuosta kohdasta, mistä pitäisi leikata ja vaihtaa nämä lasit täältä suojalasseihin. Tuosta tuo uudet suojalasit ja rälläkällä dempastaan tämä letku tästä poikki ja tehdään samaa toisellekin. Liukkaria tuonne ja mihinpä tämä vissiin piti tunkia tuonne perille asti ekaa. Joo, se on siellä perillä asti, jos se näkyy ja tähänkin vähän liukkarit. Jotenkin öljyä näköjään olikin ja tuosta noin ja sitten pyöritetään kiinni se.
Tämä ei ole oikein kokoinen avain tähän, mutta tarpeeksi lähellä. Tää on jotakin vitun tuuman kokoja vissiin tämä eikä. Meillä täällä Euroopassa yleensä ole saatavilla tuumakoon avaimia, jotka yleensä ihmisillä ei ole settiä eikä meillekään. Saa niitä toki kaupasta, mutta jos tarvii kerran 3 vuodessa, niin ei sillä hirveästi ole tullut ostettua, mutta pyöritetään tämä tähän. Hän tulee varmaan pikkujäljet tähän. Noin. Se olisi valmis asennettavaksi siinä. Lyhennetty letku. No niin, ja sepä on siinä ja tosiaan tässä on vielä se epävarmuustekijä, että nämä on tosiaan kiinalaisia ja ei tiedä miten hyvin nämä pitää, mutta nämä vaikuttaa kumminkin ihan asiallisilta, että mulla on pari semmoista halapaa kiinalaista äänliitytä tuolla, mitä uskaltaisi pistää ihan yhtään mihinkään vaan. Nämä vaikuttaa sen verran ok, että katsotaan miten nämä pelaa ja saadaan nämä vaihdettua sitten, jos nämä ei pidä. Ja mä itse yleensä käyttäisin jotakin työkoneessa käytettyjä hydrauliletkuja, jotka ne on niin kovaan tarkoitettuja, että varmasti niin kestettä niissä mitään niin ongelmaa, mutta ne toki aika painavia järeitä, että siinä mielessä alumiiniset on paljon parempia, mutta en itse ole niin hirveä näiden ystävää ole, mutta Petri oli tämmöiset hommannut, niin pistetään tämmöiset tuohon auton paikalle. No niin, kuulee siinä paikallaan, kun mä tosiaan kävin aika helposti, kun Petri oli sen suunnitellut ja tehnyt telineet valmiiksi tällä ja laitellaanpa sitten nämä letkut tuonne noin. Nämä on järkevä pistää ja puolesta sisään. Huoneen puolelta sitten kun näistä nyt menee pitää noin ne sitä mennä ja vähän ehkä kadun näköinen. Ne on tosiaan siinä ja mukana vielä tuli tänne palikkailla nämä saa piidettyä tolla sopivalla etäisyydellä toisistaan. Ja no niin. En vielä kiristänyt lopullisesti, kun en tiedä, että onko se nyt tuo laturiasennuksen eessä nämä ollenkaan ja mitä muuta tässä pitää tehdä, mutta Three weeks later. Ja sitten kun oli puhetta niistä mahdollisesti huonoista O-renkaista, mitä tänne pistettiin, niin en löytänyt vieläkään niitä orkiksia, mitä mulla piti olla täällä jossain, mutta muuta niin se oli saatavana tämmönen Viton O-rengas lajitelma, eli jos ette tiedä, niin Viton kumi, niin se on paljon paremmin lämmönkestävää, mitä normaali kumi, ja sitten se kestää viinaa ja muitakin liuottimia ja polttoaineita, toisin kuin normaali kumi kestää, niin ne on käytännössä melkein ikuisia moottorikäytössä. Jos nämä nyt on oikeasti Viton kumia, ainakin siellä lukisilla ja väristä päätellen kanssa lavoisilla Viton kumia, koska ne on yleensä vihreitä, niin vaihdetapa tämmöiset tuonne tilalle. Eli näille lähdöille. Niin. Siellä on nyt Viton O-renkaat paikallaan, niin painostapa tämä tänne takaisin. Siitä tulee selväksi, kun siitä pyssyy.
niillä tiivistää. Ainakin nämä on paremman kokoiset kuin ne pyssyviin. Tai siis niinku lähemmän oikean kokoiset nämä, että ne käytännössä samankokoiset kuin nämä orkiksetkin on, niin siinäkin mielessä luottavaisemmin mielillä tätä näin. No niin, ja Petri on myös sen verran tehnyt tätä hommaa eteenpäin, että se on pistänyt puskuri takaisin paikalleen ja se on tosiaan öljylauhtinta varten tuohon porannut muutamia ilmoittoaukkoja. Sitten jos tuolta, mä en tiedä näkyykö se kameralla, mutta eiköhän se tuolla pelaa sitten kuten pitää. No nyt se näkyy siellä, siitä kautta se öljylauhtin saa kans ilmaa, niin kai tuo riittää tuommoinen noin. No niin, ja nyt ollaan sitten täällä vajalla pari viikkoa myöhemmin ja täällä on tosiaan tämä imusarja taas ja Petri on täällä muokkaili, eli täällä näkyy tämmöset kiinnikkeet täällä ylimääräiset mitä on. Ja nämä on tosiaan nyt niitä puolia varten, mistä oli puhe, eli puolet tulee tänne imusarjan alle, niin näpänäytän nyt, että mikä näiden puolien kiinnitykseen on tässä näin idea tämänä ja päästään tätä hommaa eteenpäin. Ja sitten tämä ei ole ainoa muokkaus mitä tällä pitää tehdä, vaan sitten tosiaan todettiin, että vaikka tämä kaasulappa täällä on nyt lyhennettynä, tämä on tänne hyvin kompakti paketti alkaa olla, niin tämä ei siltikään, tai siis siihen jää tarpeeksi tilaa että menee netiksi, on se aika tiukka se mutka, niin pitää tämä laippa tästä näin ottaa irti ja tätä kääntää vähän johonkin parempaan suuntaan varmaan tuolla oikealla ja alaspäin, että se on niinku valmiiksi enemmän oikeassa suunnassa, eli sen verran pitää tehdä. Eli tämä hieno pinnoite mikä tässä on, niin menee ihan vituksen, mutta sillä ei ole mitään. Täältäkin tilata sitä jenkkiläistä Brinkliä tähän päälle, kun sitä hei tunnetusti Suomesta saa, koska se on myrkyt, että EU ei oikein tykkää niistä, mutta kumminkin niin täällä on nämä kiinnikkeet, minäpä näytän, että mikä olisi idea noiden puolien asennuksesta tähän näin. Eli jospa nyt tästäkään tämä idea selväksi, mitä nämä puolen tarkoitus pistää, eli täällä on tällaiset kiinnikkeet ja pistetään kierretangot ja tässä spacerilla pistetään nämä puolet tällä vaan pötköön tänne alle ja ne on nyt täällä viileimmässä paikassa ja muutenkin saadaan tämä koko homma niin nätimmäksi tehty, että ei sitä rummaa omaa patenttia venttiilikoppaa tarvitse pitää sun muuta niin mä tulee täältä tällään näin ja tulpajo tosiaan tästä näin nousee sinne tulupalla ja ne tulee siellä todella simpeliksi, että tämmönen systeemi tästä näin vaan tulee, että ei mitään hirveän spesiaalia, mutta paranee huomattavasti ja huollettavuus paranee ja ulkonäkö ja nämä puolet on kylmässä paikassa, niin sen takia tämä muutos nyt tähän tehdään. Ja ei nyt kasannut tää kokonaan, koska jos uskotte, niin on suhteellisen aikaa vielä hommat pujotelemaan kaikki paikalle ja niin kuin huomaatte, niin imusarja vielä vaatii muutakin muokkausta ja maalassa sun muuta, niin jotellaan sitten paikalle vasta sitten, kun on niin oikeasti kaikki tähän näin tehtynä, että ei nyt käytä siihen turhaa aikaa, mutta mulla on muutama kun Petri Kokkille sovittu tää paikalleen, niin mä voin nyt pistää tämän vaikka näköiselle, niin saatte nähdä miltä tämä tulee sitten joskus näyttämään, mutta joskus myöhemmin kasataan tämä vasta loppuun tämä paketti, mutta varmaan seuraavaksi pitää tosiaan tämä tosiaan leikata irti ja tehdä tuo laippa ja tuoltakin putkia pitäisi vähän jatkaa, mutta otetaan nyt nämä puolet pois ja pistää vielä pakettiin odottamaan. Jep, eli tältä se puolapaketti tulee näyttämään valmiina, mutta nyt on pakko pistää tämä video poikki, kun on muutenkin venynyt jo niin pitkäksi.